Mennään jo. Joo. Tinaa levitetään aina pensselillä, ei sormin. Tässä on happoja, että niitä ei ole hyvä sekoitella omaan vereen. Se pikkusen kirpasee, jos sattuu olemaan haavoja ja tätä joutuu haavaan. Tähän on paikka laitettu puskusaumalla. Sauma on silitetty sileeksi ja nyt sitten vain pistetään tähän pikkusen tinaa, silitetään se vähän tarkemmaksi, vaikka tämä suhteellisen hyvä on. Mutta jottei tarvitse pistää niin paljon kittiä, jos tähän laitetaan nyt kittiä, vaikka tämä tämmöisessä kohteessa on, mutta jos tämä esimerkiksi jäähän ajaa joskus tuolta kiinni ja tässä on kittiä, niin kitti lohkee, sinne pääsee kosteus väliin. Mutta kun siinä on koritinaa, niin se joustaa, taipuu, se ei lohkee ja silloin se pysyy hyvässä kunnossa. Tässä lämmityslaitteessa on pikkusen matala toi teho. Osankaasulaite olisi parempi. Ja tämän näkee hyvin väristä, että koska se tina sulaa kiinni tuohon, niin kuin näette. Väri muuttuu. Entä jos sitä kuumentaa liikaa? Ei saa kuumentaa liikaa, se sinistyy sitten se pelti ja tina palaa siinä vaiheessa sitten jo pois. No, se on nyt tinattu. Taikka runni on laitettu siihen, kiinnitetty tähän tinattavaan kohteeseen, ei nyt vielä valmis. Tässä tämä juuri on, että tämä on hidas, mutta te täällä käytätte näitä vehkeitä niin harvoin, että tänne ei kannata hankkia. Tähän liittyvästä asiasta. Tätä pistetään tähän peltiin, mutta ei tässä mikään kiire ole ja tämä tarttuu sitten joka paikkaan, vaikka pistä sisäpuolelle kattoon, mutta eihän se koskaan tarvitse laittaa, mutta kyllä sen sinnekin saa, jos tarvitsee. Tämä pidetään aina lämpimänä, koko ajan nähdään, että se on niin paljon kuuma, että tina tarttuu siihen kiinni. Värejä seuraamalla, niin kuin tämän tinatangon pään väri muuttuu. Nyt se on niin lämmin, että siihen käy tina kiinni. Lämmitetään tätä tankoa. Se rupeaa vajoamaan tuolla lailla. Noin, toi on lämmin. Tämä pehmiää täältä. Ei tässä ole mitään kiireitä. Pistetään se tuohon. Ja painetaan vähän varjella, niin se jäähtyy ja se on siinä. Siitä saa sitten ruveta levittelemään. No minä pistän tänne nyt lisää. Toi pitäisi periaatteessa pitää lämpimänä kaiken aikaa, että se ei jäähdy välillä, mutta mä suurin piirtein sen tiedän, että kuinka se siinä käyttäytyy. Tämän nimittäin saa 3 sulattaa, mutta ei enää 4. kertaa. Sitten tässä tinassa olevat erilaiset aineosat hakeutuu jo keskenään ja kertaa sulattaa, 4. kertaa rupeaa sulattamaan, niin
Se sulaa kyllä, mutta se tulee vetinäiseen muotoon ja sitten siellä on seassa niin kuin hiekkaa, sitä ei saa siletä ja se karkaa väkisin. Mutta nyt näin ensimmäisellä kerralla niitä niin kuin pehmeitä voita leviää ihan mukavasti, eikä tämän kanssa ole mitään hätää. Mutta tämä alue, mihinkä sitä levitetään, tämäkin täytyy täältä olla lämmin, jotta se kulkeutuu sinne. Se ei kulje sinne, jos tämä alue olisi kylmä ja yrität työntää sitä sinne, niin sehän jäähtyy siihen rajalle ja pysähtyy levittäminen siihen. Tämän oppii aika helposti tämän koko homman. Se on vaan sikäli, että täytyy uskaltaa ja sitten kun sitä on tiputellut tuonne lattialle parikankeen, niin sitten se rupeaa jo osaamaan tämä homma. Pidetään tuo sulava väri tuolla alustassa ja lämmitetään kankeen. Tässä on vähän tämä lämmityslaite nyt sikäli ontuva, että tuossa on paksuja saumoja 2 kappaletta päällekkäin, niin ei tahdo tuo pohja oikein lämmitä tuota hyvin. Sillä lailla niin se pitää, että jos tässä on ollut oikein vauhdikkaat vehkeet, niin tämä olisi jo tehty moneen kertaan. Onhan se uuden vuoden tina niin paljon pehmeitä, että kyllä tuossa käsissä tietysti ja tonkien ja hohtimien kanssa vääntelee minkälaiseksi hyvänsä, mutta pysyykö se tosiaan tämmöisessä käsiteltävässä muodossa lämpimänä? Epäilen, että ei, koska hintaahan niillä uuden vuoden tinoillakin on kyllä, mutta kyllä tämä on suhteellisesti paljon kalliimpi. Tiedätkö, kun meitä on oikein lämpi, että ei mennyt niin kuin oikein pitäisi. Rupeeko tästä puustakin loppuu jo gas?